Ota pori, että meikäläinen kuuntelee musiikkia. Mä en jätä paran mies. Tulee tänään, kattokaa mikä sade. Ei täällä sada yhtään. Joo, nyt ei sada yhtään. Ei yhtään tuu vettä. Hyvää kesää vaan, nyt kun ne sateet alko. Joo, taisi olla kesän lämpimät päivät tässä sitten. Kun näin sataa niin pirusti. Joo. Lentää kun heinäkuun alkaa sataa vettä. 30. perjantaina on heinäkuun ensimmäinen. Perjantaina heinäkuun ensimmäinen päivä. Nyt kun ne sateet sitten, heinäkuun piinasateet alkoi sitten. Oikein mukavaa kesää kaikille, että kesä on nyt sitten. Kesän lämpimät päivät oli tässä sitten. Ja nyt on sitten heinäkuun sateet alkoi. Kyllä sataa niin, että tänä ei voi mitään. Sellaista se on. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä sateita.